Morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota pitkästä aikaa. Nyt on jäänyt vähän vähemmälle näiden videoiden tekeminen, mutta koitetaan tehdä siihenkin pientä muutosta. Oiskin poiskin. Nyt ollaan lähdössä tonne Ideaparkkiin Extreme Car Showhun. Vähän mietin lähdenkö ollenkaan. Kuitenkin niin ruppee oleen jo marraskuu ja porukalla suurimmalla osalla nuo vehkeet tosiaan jo kuitenkin talviteloilla. Sitten rupesin miettimään, kun siinä tosiaan oli, että keskusaukiolle tulee noita autoja ja se ei hirveän iso oo se Ideaparkin keskusaukio, että se ei mahu hirveän montaan. Mietin, onko siellä mitään nähtävää, mutta mennään nyt katsomaan, onko siellä minkä verran kalustoa nähtävänä. Rami on nyt oikein ennätyslikaisena, kävin vähän eilen eräissä bileissä ja se mennäs vähän olla pehmeä se piha, niin se vähän likastui siellä. Mutta eipä aina tässä haitata, lähdetään ajelemaan ja katsotaan, että minkälainen päivä saadaan aikaiseksi. No niin! Päästiin tänne Lempäälään asti. Mennäs kattoo mitä kaikkea löytyy. Jotta evästäkin vois kehitellä, en ole tälle päivälle vielä synny mitään. Katsotaan mitä kaikkea turhuutta tulee ostettua. Every day, and you don't seem to care what I think or how it affects me. Since I laid my eyes on you, my baby, I just wanna make your dreams come true, my lady. If you're low, I'll lift you up. Just let me know when shit gets tough. Do you feel the way I do, my baby? Do you see me like I see you, my lady? I love you, but I don't need you. I only want true love, true love, true love is what I want, my baby. Like I see you, you see me. That's the only way to be right. Love, I move slow for you, 'cause you are finishing my sentences when I don't know what I'm about to say, but that's what I like. We just like yin and yang, but sometimes I wish you would hear me out and listen to what's on my mind. Yeah, yeah. Since I laid my eyes on you, my baby, I just wanna make your dreams come true, my lady. If you're low, I'll lift you up. Just let me know when shit gets tough. Do you feel the way I do, my baby? Do you see me like I see you, my lady? I love you, but I don't need you. I only want true love, true love. Vähän meinaa kyllä oikeesti ahistaa kuinka likainen tuo Rami on. Se meinas eilen vähän upota erääseen pihaan, niin täällä on kunnon shaibat. Mutta ei se mitään. Täytyy pesästä se melkein illalla tai huomenna. Oi voi, nyt on tosiaan mennään tuohon verkkokauppaan ja Peten koiratarvikkeelle. Katsotaan saako Kamon villapaidan. Tai jonkun sillä on semmonen talvitakki, mutta joku semmonen vähän
vähän viileämpi vaihtoehto, ei ihan niin kuumaa. Nyt on joku välivaihtoehto, että se voi pitää tuossa autossa ja sitten nopeilla iltalenkillä ja tolleen. Se on aika vilunen kaveri. Se on hauska, kun joku vingaattaa tuommoista kumilelua täällä, tai vinkulelua. Kun mä menee ihan netisti toiseen suuntaan, sitten vingahtaa, niin heti kääntyy. Mikä? Tykkää vähän vinkuleluista. Onko se? Mennäänkö? Olisiko siinä? Hirvi. Joo, otetaan se. No niin, nyt meillä on täällä puku päällä. Jääpä sinne autoon oottelemaan, niin käy vähän tuolla muualla vielä. Oiski se on reissu heitetty. Oli ihan hauska päivä. Autoja olisi voinut toki olla enemmän, mutta eipä siihen keskusaukiolle yhtään se enempää mahukkaan. Nyt on tultu Jyväskylän takaa tänne Toivakkaan kotiin. Me vaihoin noin Ramin kattovaloit nyt tommosiksi valkoisilla ledeillä oleviksi. Täytyy sanoa, että se nuorensi aika paljon auton näköä. On aika paljon uudemman näköinen ja LED-lamputkin on ihan kivan näköiset. Rocklightit mun tekis mieli hommata siihen. Nuo on tällä hetkellä vaan astinlautojen valot. Mutta olisi kiva kaarivalot hommata siihen ja vähän valasta muutenkin tuota alustaa. Se voisi olla ihan hauska semmonen pieni päivitys. Sitten mulla oli synttärit tuossa, mä sain semmosen hienon avaimen perän synttärilahjaksi. Se on Ramista tehty ihan tästä minun autosta ja on kyllä hienoa. Mä oon jotenkin vähän miettinyt jotain pientä merchia, vois suunnitella jotain paitoja, mitkä on oikeasti hienoja ja hyvälaatuisia. Sitten just tämmösiä jotain avaimenperiä voitais tehdä. Ja pari muutakin juttua on mielessä, täytyy katsoa niitä sitten, jos ruvetaan toteuttaa, niin tehdä semmosia niin oikeasti hienoja juttuja. Joulukalenteri on vähän siinä ja tässä tulee, kun mä en oikein kerännyt kuvailemaan niitä jaksoja ja katsotaan. Voi olla, että jotain jouluspessua ainakin tulee. Katsotaan. En lupaa vielä mitään. Mutta tää oli tämmönen lyhyt video. Nyt meitsi lähtee tuolle sisälle tekee ruokaa ja aamulla töihin. Heitä videolle peukku, jos tykkäs, nappaa kanavatilauksena, näet mitä tehdään ensi kerralla. Koitaan saada servolettiprojektiakin taas vähän eteenpäin jossakin kohtaa. Ja tätäkin varten on paljon ideoita. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Moris!